Ei ette usko. Huutaaks tuolla mulle joku? Joo. Mitä? Oikeesti, kattokaa. Tuolta. Näettekö te? Sieltä lähti hoimaan joku pua. Siis täällä on ihan sikapitkä matka ja täällä on kylmä. Herregud. Mistä täällä on pelastusrengas? Apua. Entä jos sillä käy jotain? Ei apua. Siellä se on. Onks sun kaikki ok? Liikkuuko se yhtään? Herregud. Siis ihan hullu. Miten tää saa irti tästä, jos se tulee hätä? Se on naruilki. Hullua. Se oikeesti. No jo. Hei, lähtkö pilottaa yhden 2020 Snowman? Hei, let's go! Tuolla myytiin, pattiin sieltä 12 päkki. Miksi jälleen? Kaikkia makuja pääsee maistelemaan. Toivottavasti mä en riko täällä paikkoja. Noi, en rikkonut, hyvä. Siellä on 12 päkki Snowmaneja. Olkaa hyvä, kertokaa jos löysitte ja seuraat tiliä, niin tuut löytää lisää.